Tulo Merkkuuriuistelun kipparikokoukseen. Ja tämä kipparikokous on vain sähköisessä muodossa totuttuun tapaan, joten siellä kisapaikalla ei ole enää kisapäivänä erikseen kipparikokousta lainkaan. Ja heti alkuun jälleen kerran muistutus tästä Hämeencupin WhatsApp-tiedotuskanavasta, johon jokaisesta venekunnasta täytyisi vähintään yhden liittyä. Ja tällä kanavalla sitten tiedotetaan kaikenlaisista tarpeellisista asioista kilpailuun liittyen, jos tulee jotain muutoksia, jos tulee jotain hätätilanteita, niin edelleen. Ja lisäksi sitten kilpailun jälkeen aina tiedotetaan tuloksia valmistumisesta ja protestiajan alkamisesta. Ja kanavalle liittyvät eivät voi itse lähettää viestejä, eli tästä ei tule mitään tästä spämmikanavaa, joka pistää puhelimen jatkuvasti piippailemaan. Tuossa alhaalla on liittymislinkki, jota pitkin pääsee liittyyn kanavalle, tai vaihtoehtoisesti, jos avaa WhatsAppin ja ottaa sieltä QR-koodista kuvan, niin siitä pääsee suoraan kanavalle. Kilpailuun. Eli Merkkuuriuistelu, ensimmäinen Hämeencup 2024 osakilpailu. Ja kilpailupäivänä lauantai 11.5. Kilpaillaan Längelmävedellä. Ja muutaman vuoden tauon jälkeen palataan Rönniin, eli kisakeskus on siellä Rönni, Eräjärventie 946 Orivedellä. Ja aikataulu, eli kilpailupäivän lauantai 11.5. ja kilpailuaika on 10.00–17.00. Ja jos ei ensikertalaisia, niin näitä kilpailuaikoja sovelletaan siten, eli kello 10.00 saa olla aikaisintaan mikään uisteluväline vedessä. Eli plaanarit, takilat, niin edelleen kello 10.00 aikaisintaan veteen. Ja vastavuoroisesti kilpailun päättyessä kello 17.00 kaikki välineet pitää olla pois vedestä. Aamulla aloitetaan ilmoittautuminen noin 7:30 aikaa ja 9 asti voi ilmoittautua. Ja tällöin 9 alkaa sitten tämmöinen omaehtoinen siirtyminen kilpailualueelle. Eli voi liukuvasti lähteä sitten siirtyyn kohti kisa-aluetta, kun siltä tuntuu. Ja siirtymäaika lopussa on 45 minuuttia, eli 17.45 täytyy olla punnitus jonossa. Ja tässä yhteydessä tarkoitetaan venejonoa sinne laituriin, mistä sitten kuljetaan itse punnituspisteen. Ja tämä punnitus sitten aukeaa kello 4, eli tuntia ennen kilpailun loppumista, että jos on kiire lähteä kotiin. Ja tosiaan tämä kokous on nyt täällä sähköisessä muodossa Hämeencupin Facebookissa vähintään, mutta mahdollisesti myös YouTubessa. Ja kisakalojen alamittoihin ja kertoimiin. Ahven 25 cm, kerroin 6, kuha 46 cm, kerroin 3, hauki 50 cm, kerroin 1 ja 4 kilosta ylöspäin hauet, niin niillä on kerroin 2. Ja vapoja saa olla yhtäaikaisesti vedossa enintään 10 kappaletta ja vieheitä yhteensä 20 kappaletta. Ja määräkilpailu, eli punnittavia kaloja saa tuoda punnitukseen niin paljon kuin niitä saatte veneeseen hinattua ylös. Ja muistutuksena, että tämä on OPM-kupin osakilpailu, eli täältä saa sitten myöskin lunastettua OPM-kupin pisteitä itselleen, jos näin haluaa. Kilpailumaksu. Erikseen maksettuna 60 € vene voi maksaa etukäteen. Löytyy tarkemmin vielä tuolta kisasäännöistä maksutiedot, mutta voi sitten paikan päällekin maksaa joko tasaraha käteisenä tai sitten löytyy myös korttimaksuvälineet. Ja ennakkomaksulla tietysti ei tarvitse erikseen maksaa, eli ne, jotka olette ennakkomaksun maksaneet, niin kaikki osakilpailut lukeutuu siihen ennakkomaksuun. Sitten uusi sarja, eli rennosti uistellen sarja, 20 € per vene. Ja tässä mennään vähän tämmöisellä kevyemmillä säännöillä, eli rennosti uistelle sarjassa uistellaan 3 vavalla maksimissaan.
Ja tämä toimii niin, että rennostiustelleen sarjaan osallistuva saa Häme Cupin pisteet sitä mukaan, miten kokonaisuutena sijoittuu kaikkien kilpailijoiden kesken, mutta rennostiustellen sarjalle on sitten omat palkinnot. Eli tässä sarjassa ei kilpailla näistä pääsarjan palkinnoista ollenkaan, vaan omista palkinnoista. Ja rennostiustelusarja ei saa sitten näitä osallistumispisteitä, eli jokaisesta kilpailusta jokainen venekunta saa 5 osallistumispistettä, niin rennostiustellen sarjassa tätä 5 pistettä ei saa. Mutta pystyy esimerkiksi OPM Cupin pisteet itselleen lunastaan sen sijoituksen mukaan, mitä pääsarjassa on sitten sijoittu. Ja nuorten kisataan edelleen. Ja tämä nuorten kisa on maksuton. Ja nuorten kisaan voi joko ilmoittautua erikseen pelkästään, tai sitten nuori kippari voi olla miehistönä pääsarjan veneessä tai rennostiuistellen sarjan veneessä. Ja tässä tapauksessa nuori kilpailee sillä samalla kisatuloksella kuin tämä muu venekunta. Et se on vaan sitten erikseen juniorikipparina siellä veneessä. Ja sitten vähän palkintoihin. Ja uutena asiana Häme Cupiin tullut se, että jokaisessa kilpailussa palkitaan 3 suurinta kalaa Karminin verkkokaupan 250 € lahjakortilla. Ja yhtä kilpailua lukuun ottamatta, niin kilpailussa palkitaan suurin ahven, suurin kuha ja suurin hauki, ja mittayksikkönä on grammat. Ja tästä nyt poikkeuksen tekee sitten myöhemmin Easy Fishing kuhanuistelukilpailu, jossa palkitaan 3 suurinta kuhaa pelkästään. Ja pääsarjan palkintoina on ykköselle Merkurin perämoottori ja 200 € Wave-motor lahjakortti, kakkoselle Säynäniemen 500 € lahjakortti, kolmoselle Ruodon 250 € lahjakortti ja neloselle sitten lähtee Porekylvyn 250 € lahjakortti. Nuorten sarjassa kisaillaan salavaappujen hienoista vaapuista, eli sijat 1-3 palkitaan näillä vaapuilla. Ja rennostiustellen sarjassa sitten palkitaan ensimmäinen sija 60 €, toinen sija 40 € ja kolmas sija 20 € lahjakortilla. Ja muistakaa, että palkintojen lunastaminen edellyttää läsnäoloa palkintojen jaossa, että muuten sitten palkinto luovutetaan tuloksissa seuraavalle. Tässä on tehty aina poikkeus junioreiden osalta, että kun kilpailuajat kauden mittaan vaihtelee, niin junioreilta ei edellytetä välttämättä paikallaoloa, että niitä voidaan sitten erikseen sovittaa ja toimittaa myöskin jälkikäteen. Ja näistä palkinnonjaosta myöskin semmoinen muistutus, että ei nyt välttämättä mikään uudistus, mutta tällä kaudella pyritään panostamaan tähän palkittujen kuvaamiseen, tähän Häme Cupin sosiaaliseen mediaan. Eli suurimpien kalojen saajat sekä muut palkitut, niin teistä tullaan ottaa sitten siinä palkintojen jaossa sen yhteydessä valokuvia, ja näitä valokuvia käytetään sitten täällä Häme Cupin sosiaalisessa mediassa. Eli tarkoituksena on tietysti pitää sitten tätä Häme Cupia vähän sosiaalisessa mediassa pinnalla ja tuoda näitä meille hyviä yhteistyökumppaneita samalla esiin. Ja alta löytyy sitten yhteystietoja, että kilpailun johtajana toimii Ville Kuoppi. Eli monelle tuttu Rönni, johon muutaman vuoden jälkeen palataan, että siellä on pitkä historia Häme Cupilla menneinä vuosina. Kisakeskuksella on leveä betoninen laskuramppi, josta normaalitilanteessa ainakin mahtuu laskemaan 2 venettä, eli kun siellä tarkasti nyt sitten alueella niiden ajoneuvojen kanssa liikutaan, niin pystytään 2 venettäkin laskemaan. Ja meillä on sitten siellä seuran henkilökuntaa paikalla vähän ohjailemassa liikennettä, että saadaan siinä jouhevasti sitten toi nosto ja lasku toimii. Ja täältä löytyy myöskin tankkauspaikka tuosta ihan rampin vierestä, eli sieltä pääsee vesiltä sitten tankkaamaan venettä halutessaan.
Ja veneiden varustelu ja trailerien pysäköinti tapahtuu noin 250 metriä pohjoiseen tuosta kisakeskukselta on tuonne kuvan yläreunaan merkitty. Eli sinne kun saavutte, niin tuikatkaa paketti sinne ensin varusteltavaksi, pistätte sen laskukuntoon ja sitten ajetaan tuohon kisakeskukselle tiputtaa venettä alas ja sitten viedään traileri tonne pysäkkiin. Ja sitten näkyy tuolla oikeassa reunassa laiturit, mihin tullaan sitten rantautumaan. Siinä on jonkun verran laituritilaa, mutta onkin myöskin tuommoista häkivikkoista rantaa alumiiniveneillä pystyy varsinkin aivan vallan hyvin rantautumaan. Kisan jälkeen sitten tullaan punnitusjonoon tuon suurin piirtein tuon punaisen viivan mukaisesti päättyen tuonne laiturin päähän, josta noustaan sitten tuonne punnitukseen. Ja kisakeskukselle sitten lähdetään tuonne lännen suuntaan, että sinne on matkaa noin 4 kilometriä sinne kilpailualueen rajalle. Ja jäitä löytyy kisakeskukselta aamulla. Ottakaa kaikki mukaan, ellei teillä ole jotain omaa parempaa järjestelyä, mutta muistetaan, että kaikilla täytyy olla jotkut viilennysvälineet mukana, että kalat pystytään pitämään kilpailun ajan kylmässä. Sitten kilpailualueeseen, eli Längelmä vesi on kilpailualueena. Ei ole juurikaan tullut viime vuoteen muutoksia, eli kartoilla näkyy punaisella nämä kieltoalueet ja muut alueet on täysin käytettävissä, pois lukien tietysti, että mökkirantoihin täytyy pitää jonkin verran etäisyyttä, eli vähintään 50 metriä täytyy pitää etäisyyttä mökkirantoihin. Ja tämä 50 metriä lasketaan lähimmästä uisteluvälineestä. Eli jos uistelette plaanareilla, niin se plaanari on se lähin uisteluväline, josta tämä etäisyys sitten mitataan. Ja mökkirantojen osalta ei tehdä mitään omaa tulkintaa, asutaanko siellä vai eikö siellä asuta, ollaanko paikalla, eikö olla paikalla, vaan poikkeuksetta pidetään tämä etäisyys. Ja myöskin sitten vesillä on tietysti jonkun verran varmastikin verkkoja, joten pidetään niihin myös tuo 50 metriä etäisyyttä, että ei tule haavereita. Jos käy jonkun näköinen haaveri nyt sitten näiden pyydyksien takia ja epähuomiossa niihin ajatte, muistakaa ilmoittaa siitä kisakeskuksella meille, niin pystymme sitten hoitamaan kalastajan kanssa tämän verkkoasian kuntoon, niin saadaan jatkossakin lupa järjestää täällä vesialueella kilpailu. Nämä kaikki kartat ja muuta lisätietoa, säännöt niin edelleen löytyy tuolta Hämeenkapin sivuilta, jotka on nyt tälle vuodelle uudistunut. Eli sieltä löytyy alasivuna kaikille osakilpailuille tänne kisasivu, niin sieltä löytyy tarkemmat tiedot. Kalojen käsittelystä hieman tarkempaa tietoa, eli kaikki saaliiksi otettavat kalat tulee tainnuttaa ja verestää välittömästi. Kalastuslaki on tältä osin tarkentunut, että se on hoidettava tämä saalis asianmukaisesti. Eli jos on kilpailukala, mitat täyttävä, niin sitten välittömästi tainnutus ja verestys. Ja laitetaan sen jälkeen kala kylmäastiaan säilytykseen, että se pysyy kunnossa se kala punnitukseen asti. Alamittaiset kalat tulee sitten välittömästi vapauttaa. Ja kilpailusaaliiksi otettavat kalat verestetään katkaisemalla kalalta 1 kiduskaari. Tällä tavoin tulee erittäin hyvin veri pihalle. Että esimerkiksi terävällä puukolla tai vaikka saksilla katkaisette tuon 1 kiduskaaren asian hoidettu. Ja kurkkua ei saa missään tapauksessa katkaista. Eli väärin käsitelty kala, jos on kurkku katkaistu, niin hylätään välittömästi. Ja tosiaan tuossa vielä viimeisenä mainitaan, että kalat kylmään niin, että pysyy kunnossa. Että nämä tullaan käyttämään sitten jatkossa vielä ihmisravinnoksi.
Ei muuta kuin kireitä siimoja kaikille ja nähdään Rönnissä lauantaina.